No niin, YouTube. Niin, siis tänään me laitetaan Plainburnersei niin Oreo sitten sisään. Noi, aloita, laita sä se sinne sun keksiin sisään. Siinä niitä on. Ja tässä on vielä todiste. Noin, nyt siihen kansi päällä. Oh. Ei pysty, niin pitää vielä lisärikkoa. Ei kun, siis et paina. Vaan niinku... Kyllä, sen noi kun heität vaan kokonaiseen suuhun. Noin, mä rupean rikkoa lisää. Noniin. Joo, tää ei oo mitään iiseintä. Ja sitten mä teen vaan näin. No kohta kuvattu, kun me vedetään. Sä vedät sit eka. Oliko samaan aikaan? No mut miten YouTube näkee meidät molemmat? No mä laitan se johonkin vasten. Joo. Noniin. Sitten mun Oreo keksi. Oho. Oho. Noniin. Nice. Noniin. Tässä on nämä meidän Oreo-keksit. N, Y, T, nyt. Hyviä on. Hän on arka tuliselle, minä en. Oh! Tabasco ei ole edes haaste mulle. Siis mulla on vielä semmonen puolikas vielä siellä mun suussa. Mä söin sen. Näin. Eikö pysty? Vedetäänkö toiset? Pystyn, mutta mä kertaan. Siis tää kestää 5 minuuttia, tää video. Hyvä. Niin, me vedetään vielä toiset. No niin hyviä. Niin on. Noniin. Mä käännän Noniin, joo. Mun kaveri kuvaa, kun mä hakkaan taas. Hei, tässä Vedetään vähän pahemmat. Noniin, mä murskaan nää. Noniin. Joo, noniin sä. Tää tulee noi tulee mun keksin väliin, eli noi isommat. Koska mä en oo niin arka tuliselle. Oho. Lopeta kuvaa, koska se voi kestää vaan maksimis 5 minuuttia. Ei tässä on mennyt 3,5 minuuttia. No niin, moikka. Nähdään kohta. Noniin, nyt. Hyviä on, mutta ei näissä maistu mikään. Se oli ihan hyvä, niin nää keksit vaan se Oreoa. Meillä on siis Oreoita illaksi. Tää Moi. näin.